Tervetuloa GAP 2014 aloitustilaisuuteen. Tästä se alkaa. Magisso valmistaa arkipäiväelämää helpottavia keittiön pientuotteita. Muun muassa magneettikiinnitteinen keittiölinna, teline ja teräksinen innovatiivinen kakkulapio. Meille Yhdysvaltojen markkinat on todella tärkeä tulevaisuuden kasvua ajatellen. So as of now the game plan is to get them launched into the US market, expand them into the US market with a nice marketing roadmap and a strategy for them. Framery tekee puhelinkoppeja tämmöisiin avokonttoreihin. Tämä Relax Birthin päämäärä edistää synnytyshyvinvointia maailmanlaajuisesti ja meillä on tuote, jossa on tämmöinen synnytystuki, joka on tämmöinen laite, apuväline äitejä varten, mutta Relax Birth on myös menetelmä. Me ollaan startup-yhtiö ja me nähdään, että tässä olisi niin kuin hyvä mahdollisuus meille saada täkäläistä tietämystä tämmöiseen niin kuin markkina-entriin. Me tehdään sellaisia järjestelmiä, jotka parantaa sähkön laatua. Meillä on tarkoituksena, että tässä GAP-projektissa selvitettäisiin, että minkälainen olisi Meirus Powerin markkinoille tulostrategia. MUSH tekee luonnollista raakaa pakastettua koiran ruokaa Pietarsaaressa. Me markkinoidaan itseämme hyvin voimakkaasti sosiaalisen median avulla. GAPilta haetaan tietoa USA-markkinoilta. Halutaan katsoa, että onko meillä mahdollisuutta tuoda sama konsepti, mitä meillä on menossa Euroopassa täällä USAssa. GoodSign on softa. Talo. Meillä on sovellus, joka auttaa palveluiden hallinnassa. Me on nyt päätetty tulla USA:han ja on muutamia ensimmäisiä asiakkaita aloitettu tapaamaan ja ajateltiin sitten, että tässä saada ikään kuin lisää ajatuksia. Delfoi tekee ohjelmistoja tuottavuuden parantamiseksi, aikataulusofti ja Delfoi Planner on oikeastaan meidän aihe täällä tänään GAPissa. Meidän tuote on konsulttipalvelu. Meillä on tiimi yhteiskuntatieteilijöitä, jotka tutkii ihmisten arjen toimintaa eri puolilla maailmaa ja auttaa maailman suurimpia yrityksiä löytää uusia liiketoimintamahdollisuuksia ihmisten arkipäivästä. Me lähdettiin GAPiin mukaan sen takia, että meidän tuloksesta tänä vuonna varmaan tulee yli puolet USA:sta ja meillä on seuraavaksi edessä varmaan toimiston perustaminen USA:han. Me halutaan tietää, onko meidän tarjonnalle täällä riittävästi kysyntää. Ja aivan mahtavaa mahdollisuus saada fiksuja ihmisiä, tekee tosi konkreettinen projekti meille, selvittää, että minkälainen markkina tämä voisi meille olla, miten meidän pitäisi hinnoitella meidän tarjontaa. Meillä on tosi konkreettisia kysymyksiä, mihin meidän pitäisi perustaa toimista. Tällainen oli GAP-satsi tällä kertaa. Hai sinäkin tähän ohjelmaan. Nähdään joulukuussa. Silloin kuullaan opiskelijoiden työn tulokset.